Seuraavaksi saadaan kuulla tutkijan ja ilmeisesti aika pitkän linjan sukututkijan näkökulmia arkistojen käyttöön ja aineistojen käyttöön, mitkä on aina tosi kiinnostavia alan ammattilaisille ja tekijöille. Olli Liikanen on luvannut kertoa meille omista tutkimuksista ja kokemuksistaan arkistoissa. Ole hyvä. Arvoisa yleisö, ensinnäkin tämä pyyntö tulla tänne tilaisuuteen oli iloinen yllätys silloin elokuussa. Ja siinä samalla huomasin, että tuo Rauhankadun laitos oli näköjään kavaltanut nimeni tänne. Mutta ajattelin, että tämä on ehkä tämmöisiä harvinaisia tilaisuuksia, niin otin tämän pyynnön mielelläni vastaan. Ja tämä todellakin tulee sukututkimuksen näkökulmasta, mutta ehkä tätä voi jonkin verran myös yleistää. Ja tuo otsikko varmaan, tai yläotsikko selvinnee tässä kohtapuoleen. Ja luulisin, että tämä oma sukututkimus alkoi silleen aika perinteisesti, eli kirkon arkistoa ensiksi. Silloin kun aloitin lukioiässä tämän, niin asustin Porissa, jossa jos olisin ollut paikallisia, niin siellä maakuntakirjastossa olisi ollut kaikki kirkon aineisto, mitä olisi tarvinnut. Mutta kun oma sukuni oli aivan muualta, niin piti turvautua kaukolainoihin ja se oli vähän työlästä. Sitten kun muutin Helsinkiin, niin käytin ilmaisuutta, että taivas aukeni, kun ensimmäisen kerran astuin kansallisarkiston tai silloin se valtionarkiston ovesta sisään. Ja totesin, että täällähän on koko Suomen kirkon arkisto. Ja kun esivanhempia oli Pohjanmaalta, Etelä-Pohjanmaalta, Pohjois-Pohjanmaalta, Kiteeltä, Savosta, Helsingin lähistöltä, niin alkoi olla suoranen runsauden pulla, että mistä aloittaa. Mutta lähestulkoon kaikki tuli perkattua. Ja tuossapa sitten näkyykin, että alku lähti kirkon arkistolla ja kun siellä muutama sotilaskin vilahti, niin oma-aloitteisesti selvitin, että mistähän militaariarullasta jotain löytyisi. Ja olihan ihan kiva tietää, minkä pituinen joku esi-isä oli ollut. Ja vanhoja henkikirjojakin tutkin, kun jossakin kirkon arkistossa oli vähän aukkoja. No tosin henkikirjossakin vanhoissa on aukkoja. Mutta sitten tuossa Mikkelissä oli jonkin aikaa käytettävissä paikallinen kirkon arkisto ihan 1950-luvulla asti ja vähän pitemmällekin. Ja valitettavasti sitten kerättiin takaisin, mutta siinä jossain vaiheessa niin kysäisin Oulun maakunta-arkistosta, että onko heillä mahdollisesti sellaisia. Ja nyt sanon maakunta-arkisto, kun olen tästä tottunut sen käyttöön, että se on jäänyt tuonne selkärankaan. Niin sieltä Oulusta vastattiin, että ei meillä sellaisia ole, mutta sitten virkailija lausui minun kannaltani hyvin merkittävät sanat. Mutta on meillä nämä henkikirjat. No, vähän tiesin, että sellaisia on. Olin Helsingissäkin nähnyt uudempia henkikirjoja käytettävän. Tartuin toimeen ja kun ensimmäisen satsin sain siellä arkistossa viereen, niin katselin vähän hölmistynyt ympäri, että kukaan näe, miten hämmästynyt olen, että miten näitä lähdetään purkamaan, mutta istumatyötähän se lähinnä vaatii sivujen kääntelyä. Sitten kun Oulusta palasin Helsinkiin, niin muistin yhtäkkiä, että täällä Helsingissähän on hyvin laajasti nämä henkikirjat ja niitä aloinkin sitten läpikäymään ilmeisen vauhdikkaasti, koska erään kerran päivystäjä totesi, että sulla on aikamoinen vauhti päällä. No, toimituksia odotellessa sitten silmäilin vähän niitä luettelohyllyä ja siellähän oli kanssa kaikenlaista ja tuossa vähän otos, mitä on sitten sen jälkeen tullut katseltua. Tuo on Helsingissä katsottua, lista jäi vähän kesken, mutta eri ministeriöitä on sitten tullut katsottua. Erilaisia suojeluskuntapiirejä vuoden 1918 aineistoa, oikeuksia, perinnöksi ostoasiakirjoja. Ja
tätä oikeastaan ruokkinut se, että aina kun aineistossa viitataan toiseen aineistoon, niin olen sitten edellisen tutkimuksen valmistuttua käynyt sen seuraavan aineiston oikeastaan perinpohjaisesti läpi diaarit, mitä sieltä irtoaa, ja sitten asiakirjat, jos niitä on tarvinnut. Ja sitten sukuseuran toinen tutkija on aina välillä heitten puolen sanan vinkin, että mitä voisi seuraavaksi, ja minuahan nyt ei hirveästi ole tarvinnut yllyttää tässä. Ja ehkä tuolta näkyy tuo vankila ja poliisi, sukuni tunnen. En aloittanut siis kovin korkealta, lukuun ottamatta korkeinta oikeutta. Ja näissäkin arkistoissa olen käynyt. Ja viimeisin oli tuo Jyväskylä, mikä korkkasin. Vaasa on vielä käymättä kovasti. Olen suunnitellut joskus sinnekin menoa ja Joensuussakin saattaisi olla vielä jotain. Ja tuo edellinen diahan antoi ymmärtää, että kaikkia kiviä on käännetty ja todennäköisesti näissä muissakin paikoissa olisi jotain käännettävää. Mutta nyt sitten väistämättä tietysti tulee eri arkistoissa käyttöä, niin vertailtua näitä. Ja toivottavasti minulla tämän jälkeen on vielä asiaa arkistoihin. Vähän mietin, että ensin laitanko tuon koko tuohon, koska se on aika itsestäänselvää, mutta siitä tietysti seuraa se, että arkistossa on palvelevaa henkilökuntaa vaihteleva määrä. Helsingissä aineistoa on, voisiko sanoa, valtava määrä, koko Suomen kattava, mikä on loistava. Sitten se paljonko kävijöitä käy, niin johtaa tietysti, tai vaikuttaa siihen paljonko henkilökunnalla on aikaa per nokka. Jotkut, joiden kanssa olen jutustanut, niin välillä kokevat tuon Rauhankadun laitoksen vähän etäiseksi, johtuen tietysti siitä, että kävijöitä on paljon ja henkilökohtainen aika jää vähän vähäiseksi, mutta tietysti itse kun siellä yhteen aikaan varsinkin ramppasin kovin tiivisti, niin henkilökuntakin tuli vähän tutummaksi. Ja sitten nuo aukioloajat. Niihin pitää totuutella. Tampereen kaupungin arkisto, silloin kun virastotalo Tampereella on kesän kiinni, käytännössä siis heinäkuun, niin myös se arkisto on kiinni, koska laitoksen on vain yksi sisäänkäynti. Sitten tämä, että Mikkeli ja Vaasa 2 päivää viikossa kiinni. Ja sitten nämä vaihtelevat iltapidennysajat silloin, kun niitä on. Ja sitten erityisesti Helsinkiä koskee tuo, että Siltavuoressa on myös tavaraa säilytyksessä. Ja sitten aloitetaan ilon aiheilla. Tuossa ensimmäinen on sellainen tapaus, että korkeimman oikeuden tuossa diareissa, tai niitä diareita oli kolmenlaisia, anomus, valitus ja armon anomus diaria, ja etsitty tapaus oli anomusdiarissa, ja ihan selvästi luki diarissa, että asiakirja on säilytetty. Ja oli ihan selvä numero, millä sitä haettiin, ja eikä löydy. Ei ollut siirretty korkeampaan oikeuteen, eikä. Ja sitten tavallansa annoin asian olla. Sitten jollakin lomareissulla käväisin maakunnissa, ja sitten kun tulin takaisin, niin Pertti Vuorinen ojentaa minulle heti sisään tullessa pöydän yli nippua. Sen sijaan, että se anomusdiarissa mainittu asiakirja olisi ollut anomusakteissa, se olikin armon anomusakteissa. En henkilökohtaisesti olisi keksinyt sitä sieltä ruveta hakemaan, koska ajattelin ihan suoraan, että anomusdiaari, anomusaktit, valitusdiaari, valitusaktit ja niin edelleen. Sitten yksi iso juttu oli Tampereen kaupungin arkisto, olikohan ensimmäinen vai toinen käynti, kun kävin siellä. Kysäisin virkailijalta, että onko kaupungin valtuuston tai kaupungin hallituksen asiakirjojen jonkinnäköistä hakemistoa.
Hän sanoi, että on, mutta odota hetki. No, sitten jatkoin, muistaakseni Tampereen raastuvan oikeuden jonkun asiakirjan läpikäynti, ja sitten virkailtui, että onko sulla nyt hetki aikaa. Ja hämmästyksen, kun hän johdatti minut makasiiniin, jossa oli huomattavan iso hyllykkö täynnä niitä hakukortistoja, ja hän innostui käymään niitä läpi mun kanssa. Siinä olisi mennyt aika pitkä aika, että yksin olisin sen selannut. Ja heti kun sieltä tuli osuma, niin hän kipitti hyllyn päähän ja kaivoi sieltä sen kaupunginhallituksen pöytäkirjan, siihen liittyvät muut asiakirjat ja lähetetyt kirjeetkin. Ja minä olin suurin piirtein suu auki ja sain kakaistua, että suuret kiitokset. Se, että sen kortiston toimittaminen tutkijasalin, se olisi ottanut aikamoisen ajan, ne oli isoja laatikoita ja niitä oli 30, kun siinä sitten käytiin läpi niitä. Plus, että niiden asiakirjojen löytäminen siitä diarikorttikielestä, niin olisi minulta ainakin ottanut paljon aikaa. Ja muutenkin tuolla kaupunginarkistossa niin virkailija maistraatista yritin etsiä kauppiaita koskevia juttuja tai tuommoisia päätöksiä, niin yhtäkkiä hän, ennen kuin kerkisin oikeastaan edes kysyä, niin hän luki ajatuksia. Hän sanoi, että kauppiaat on eri sarjassa, eri kirjassa, ja kirja löytyi saman tien, ja sitten tämä kauppiaan sirven sukulainenkin sieltä löytyi, ja ne anomukset. Ja Hämeenlinnan tapaus oli viime kesältä, kävin läpi lääninhallituksen diarikortteja, ja sitten kun niitä siinä setvin, niin virkailu yhtäkkiä kiikuttaa, mutta tässä on sitten tähän liittyvä rakennuslupa ja ne rakennuspiirustukset. En välttämättä olisi keksinyt edes kysäistä niitä. Ja sitten tietysti Oulu ja Mikkeli, jotka on kooltaankin ehkä vähän, siis fyysiseltä kooltaankin vähän pienempiä, niin siellä tuntuu hyvin henkilökohtaiselta se palvelu. Ja viime kesänä Oulussa jopa virkailija tuli yhtäkkiä kysymään, että eihän nuo kaksi muuta tutkijaa häiritse sinua, kun hän oli sen lasin läpi katsonut, että vähän jutellaan siellä salissa. Ja tunsin itseni vähän kuninkaaksi myös sillä hetkellä, koska jotenkin heiltä meni edellisenä perjantaina minun yksi tilaukseni ohi, mikä olisi ehkä ehtinyt saliin. Niin seuraavalla viikolla virkailija tulossa olisi kysynyt, että miten äkkiä te haluaisitte nämä asiakirjat. Tuntui kivalta. No, jos jokin nyt sitten harmittaa, niin äsken mainittu Mikkeli, niin varsinkin se, että on kolmena päivänä viikossa auki, niin kun yrittää käydä urakalla läpi paikallisia oikeuksia, Juva, Haukivuori, Kangasniemi, Mikkeli, Raastuvan oikeus, kyllä se 3 päivää tuntuu aika lyhyeltä ajalta. Tietenkään yhden tai kahden tutkijan takia laitosta ei kannata pitää, se täytyy ymmärtää, mutta sille ei voi mitään, että hiukan harmittaa. Ja sitten tuo useassa arkistossa iltapidennys. No, Mikkelissä ja näissä varmaan Oulussa en ole koskaan ollut syyskauteen, mutta Mikkelissä niin ainakin pystyy asiakirjoja hamstraamaan silleen, että niitä riittää 6 asti luettavaksi. Mutta sitten tämä esimerkiksi Helsingissä, niin aika tiukasti on pidetty kiinni siitä, että 6 kappaletta kerralla, ja siitä on tullut vähän harmi, että sitten kun samalle tulee tuon kello 15 jälkeen, niin ei saa, kun ei ole hyllyssä ollut hamstrattua tavaraa, niin aineisto voi olla luettu hyvin äkkiä loppuun, ja sitten aikaa olisi, mutta ei ole aineistoa. Tähän törmäsin tuossa jokin aika sitten, kun katselin Kauniaisten henkikirjahakemistoja. Vähän odotin, ettei siellä samaa sukunimisiä ole aiemman historian perusteella, ja tilasin säädetyt 6 kappaletta yhtenä iltana ja ajattelin, että en mene vielä sinne, tilaan vielä seuraavat 6, että minulla on jotain katsottavaa. Mutta 6 oli pidetty niin tiukasti, että siellä hyllyssä oli vain ne ensimmäiset 6. Minulla kesti, sikäli onnekkaasti minulla kesti vain 1,5 tuntia töistä tulla arkistoon, mutta se aineisto oli luettu alle 5 minuutissa, minkä jälkeen
ei ollut oikeastaan muuta tehtävissä kuin lähteä takaisin kotiin. Tässä vaiheessa ajattelin vain sitä, että jos asuu vaikka jossain Espoon perukoilla, mistä kestää helposti vaikka tunninkin tulla arkistoon, niin miettii varmaan kaksi kertaa, että vitsikö tulla 5 minuutin takia. Mutta tässä törmätään taas siihen, että iso laitos, paljon asiakkaita, erityisoikeuksia on vaikea sallia kenellekään. Sitten tästä digitaalisesta puolesta pyydettiin jotain, ja tässä Finnan yhteydessä vähän tämän tapaisen varmaan viitattiinkin jo tänään, niin olen yrittänyt sukuseuran muillekin jäsenille sanoa, että menkää tuonne tietokantaan ja olkaa niin kuin pikkulapsia, katsokaa mitään kaikkea mistäkin voi löytää. Ja tässä vakkatietokanta on ollut hyvinkin kätevä, kun etsii jonkun arkiston sisältä, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Että mitä kaikkea löytyy Mikkelin tuomiokunnan sisältä muun muassa, mitä alasarjoja siellä on ja miltä vuosilta. Ja sitten taas Astiassa tämä sama ei mun mielestä näy niin helposti, että eri arkistot tulee reunaan, jostain syystä ainakin tosiaan tullut 2 kertaan peräkkäin ja yhtenä pysturimuksena, että sieltä on vähän vaikea välillä etsiäkin. Mutta tietysti tilaukset tehdään sen kautta ja sitten sanahaut on varsin näppäriä, että syöttää oma sukunimen tai sitten vaikka vaan Aakkosellinen ja katsoo mitä kaikkia hakemistoja sieltä löytyy. Että henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että nämä Asti ja Vakka eivät täysin korvaa toisiaan ja siksi mielenkiinnon odotankin, mikä tämä uusi AHA-järjestelmä, joka ilmeisesti on, oliko sen tarkoitus korvata nämä kokonaan vai osittain, niin mutta juuri tuossa kahvitaululla kuulin, että ei ole ihan heti tulossa. Mutta ne, jotka kehittävät asiaa, niin toivoisin, että tuommoinen, missä näkyy sekä tuo arkistotaso ja mitä kaikkia arkistotasoja on, plus sitten tämä sanaha on mahdollista, että nämä molemmat siinä olisivat sitten. Jonkun kerran, en minä, mutta kaverit, on törmänneet siihen, että on tilannut 6 asiakirjaa ja lopulta saliin on toimitettu vain 2, koska 4 oli niin säpäleinä, että niitä ei voinut toimittaa. Siksi olisi tietysti ihan kiva, jos siellä tietokannassa näkyisi, että tätä asiakirjaa ei kannata tilata. Siinä, koska sitten jos tilaa tosiaan tuollaisen ison satsin ja saa siitä vain vähän kouran, joutuu tekemään uuden tilauksen ja vähän hukaltaa molemmin puolin omaa aikaa ja virkailijoiden ja hakijoiden aikaa. Että sen tiedät ainakin, jotkut Mikkelin aineistot siellä lukikin, että asiakirjat homeisia ja käyttökiellossa. Ja sitten tietysti kun ihmiset ovat asialle, niin jotain virheitä, niin saattoi, että signumeita on ollut väärin tai vuosia väärin. Ja Oulun maakuntarkistoon lähetin eräälle ylitarkastajalle listan niistä, mitkä havaitsin ja huomasin, että ne oli korjattu. Sitten Rauhankadulla kerran, kun kävi ilmi, että jossakin aineistossa oli enempi, niin sainkin sähköpostiosoitteen, minne niitä lähetin. En tiedä, olisiko sitten paikalla, että olisi joku yhteinen osoite, mihin näitä voisi tiedottaa, vai onko ne sitten paikalliset arkistot, jotka korjaavat oman aineistonsa kännit. Digitaaliselta puolelta vielä se, että jos vertaan esimerkiksi sukuhistoriallisen yhdistyksen sivulla olevia kuvia ja sitten digitaaliarkiston kirkonkirjakuvia, niin digitaaliarkisto voittaa kyllä. Mutta sitten että digitaaliarkistossa, kun ei ole sisällysluetteloita läheskään kaikkialla, niin etsiminen on hieman työlämpää. Joten olen itse tehnyt ainakin, että ensisijaisesti katson sukuhistorialliselta yhdistykseltä, mutta sitten aukot ja varsinkin epäselvät kuvat olen sitten katson digitaaliarkistosta. Ja jossakin kirkon arkistossa tuntuisi, että on vielä aukkoja. Ja nyt sitten ilmeisesti tässä Finna-esityksessä tuli tästä, että miten sitten, jos tuolla digitaaliarkistossa on hyvin paljon semmoista aineista, mitä ei enää saliin tuoda fyysisesti, mutta siellä on näitä erilaisia rajoituksia, niin riittääkö sitten
mahdollisesti koneet, jos kaikki yhtä aikaa oksahtavat niitä arkistoon katsomaan. Ja ehkä jonkin verran niin olen kokenut tuon digitaaliarkistossa liikkumisen hieman kömpelyksi, varsinkin jos pitää pakittaa jonnekin edelliselle tasolle, niin siinä on joskus ollut vähän tekemistä. Noita hakemistoja jossain vaiheessa tulikin vissiin kysely, että haluatko ruveta tekemään digihakemistoja. Itse en siihen puhuhan kerinyt. Jonkin verran niitä varmaan olikin tehty ja ne auttaisi kyllä huomattavasti tuota digitaaliarkistoa. Joissakin tuomiokunnissa oli, että tästä alkaa IIN-tuomiokirjat ja tästä Oulun tuomiokirjat ja näin poispäin, että sekin jo oli hyvin pitkälle avuksi. Ja sitten jos tässä on vielä hetki aikaa, niin ajattelin lopuksi näyttää jonkun esimerkkitapauksen, mikä on johtanut minut useamman asiakirjan tutkimisen äärelle. Näyttää vähän tummalta tuo kuva, mutta jossain vaiheessa, kuten sanoin, sukuni tuntien katselin Helsingin lääninvankilan luetteloita. No ilokseni siellä oli noin 30 vuoden jakso, ettei yhtään tuttua sukunimeä tullut vastaan. Ja jätinkin projektin sitten lomareissujen ajaksi lepäämään. Sitten kun tartuin uudestaan tähän aineistoon, niin heti ensimmäisenä päivänä tupsahti tuonne lyhyt merkintä, että mieleltään heikko taloudellisen poika Tuomas L. toimitetaan lääninvankilan kautta paikallisen hullujen huoneeseen tutkimuksiin. No, tuo merkintä ei vielä paljon kertoa, että kenestä ja mistä on kyse, mutta tuo avainsana hullujen huone johdatti sitten Penkomaan vakkatietokanteen ja sieltä keksin Lapinlahden keskuslaitoksen eli Helsingin yleisen sairaalan asiakirjat. Ja sieltä sitten selvisi, että mistä tämä oli kotoisin ja minkä ikäinen hän oli, pystyin identifioimaan kuka hän on ja mitä hän oli tehnyt. Hän oli lyönyt veljensä hengiltä. Tuossa vähän sitä, mitä kaikkea tuohon liittyy, niin no, sitten oli jostakin just lukenut, että tuommoinen prokuraattorin toimituskunnan arkisto on hyvin kätevä ja sieltä etsi Mikkelin lääninvankilan tiedot asiaan liittyen. Toki sitten kävin sarjan hyvin pitkälle myöhemmin läpi. Kangasniemen välikäräjät oli tuolta ajalta jostain syystä kateissa, niitä ei vakka eikä astia tunne, mutta sitten sattui olemaan, että senaatin asia meni senaatin oikeusosastoon ja sieltä löytyi tarkempi kuvaus puhtaaksi kirjoitetuista pöytäkirjoista ja sitten siellä oli myös anomusvalitusakti, jossa oli sitten kaikki oikeuskäsittelyt mukana. Lääninsairaala tuli sen takia, että tämä Tuomas oli ollut jo Mikkelin lääninsairaalassa ennen Helsinkiin toimittamistaan hoidossa ja katsoin sieltä, että mitä hänestä siellä sanotaan. Sitten tämä Tuomaksen tapaus vilahti perinnöksiostoasiakirjassa ja jotain oli kirkon arkistossa, mutta kirkon kirjasta asia ei kyllä selvinnyt. Olin ihmetellyt aikana, että mihin se Tuomas hävisi Kangasniemeltä, mutta nyt vasta tämä tarina sen selvitti. Jos lyhyesti kerron, mistä oli kysymys, niin Tuomas ja kaksi veljeään asuivat kotitilalla. Tuomas vanhimpana oli ajatellut ostaa tilan perinnöksi itselleen, mikä olisi tarkoittanut käytännössä veljen lähtemistä tilalta. Ja varsinkin nuorin, vähän viinaan menevä veli oli tästä kovin kitkerällä päällä. No sitten tämä nuoremman veljen vaimon sukulaislapsi oli kuollut. Ja minusta vähän yllättäen aamu 4:00 vietettiin jotain hautajaisoluita, jossa tämä pikkuveli oli ollut mukana ja sieltä tullut ilmeisen liikuttuneessa tilassa kotiin, jossa oli sitten aamusella ruvettu aamupalalle. Aamupalalla veli otti tutkimuspöytäkirjan mukaan muutaman ryypyn viinalasista ja kun lasi meni rikki, niin vähän vielä pullon suusta. Ja pienen sanailun jälkeen suuttui ja tarttui isoveliä otsatukasta ja rupesi palkuttamaan päätä seinään. Tuomas veli, joka kärsi tämän jälkeen lievästä huimauksesta, jäi vuoteelle makaamaan.
pikkuveli lähti vielä hautajaispaikalle kysymään, että olisiko siellä vielä olutta. Ilmeisesti ei ollut, koska hän tuli hyvin vihaisena sieltä takaisin, rupesi ajamaan vaimoa ja äitiä ympäri pihaa, kunnes keskimmäinen veli yritti rajoittaa tätä velipoikaa. No, nuorempi veli rupesi poksimaan veljään puukauhalla, jolloin sitten tämän estämiseksi niin keskimmäinen veli tarttui tähän pikkuveljen kiinni ja siinä veljekset tappelivat lattialla. Vuoteella maannut isoveli päätti vähän auttaa ja otti ison halon ja muksaisi. Ensimmäinen lyönti osui pikkuveliä selkään. No, se ei auttanut. Toinen isku osui päähän, josta sitten seurasikin ikävyyksiä. Veli menehtyi ja sitten minä en ole kyllä varma, toteutuuko oikeus. Tämä isoveli tuomittiin kuolemaan tästä tapauksesta. Hän oli vain ajatellut auttaa keskimmäistä veliä, eikä pitänyt osua päähän. No, ajan tavan mukaan kuolemantuomioita ei pantu täytäntöön, mutta asia eteni hovioikeuteen. Ja kun hovioikeuden päätös, hovioikeus piti tuomion voimassa, niin saapui Mikkelän vankilaan tämä Tuomas Parka vähän sekoosi. Ja sitten sen takia hän kävi Mikkelin läänisairaalassa, siellä häntä ei pystytty auttamaan, minkä jälkeen hänet toimitettiin Helsinkiin, jossa hän olikin sitten 36 vuotta. Lapinlahden paperit ovat hyvin tarkkoja, siellä lukee, että tämä seisoo seinää vasten ja ainoa, mitä hän pystyy sanomaan, tupakkaa. Syö hyvin, nukkuu hyvin. Kovin niukkasanaisesti kertoo, lähinnä koti-ikävästä, ehkä jotain lapsuudesta. Mutta ilmeisesti 36 vuotta meni muuten rauhallisissa merkeissä, sitten veljenpoika haki Tuomaksen kotitilaan, jossa Tuomas kuoli parin vuoden päästä. Sitten aineeton. Tuo tulikin tuossa, että oikeuden pöytäkirjassa löytyy mukavasti arkielämän kuvauksia. Perukirjoista ja muusta löytyy tietysti uusia asuinpaikkoja ja nimiä. Ja sitten tuossa äsken mainitsin sairaalan paperit. Kävin myös Helsingin yleisen sairaalan paperit läpi niin paljon kuin niitä pysty käymään. Ja sieltä on löytynyt muista jollekin ammatteja tämmöisiä kuvauksia, mitä en mistään muualta ole saanut. Esitiedossa kerrottiin, että eräs henkilö on lämmittäjänä eräällä höyrylaivalla. En tiedä, mistä muualta en ole tätä näkynyt. Ja sitten erään sanottiin olevan valokuvaa ja henkilö kuoli kovin nuoren, että hänestä ei hirveästi dokumenttia muuten ilmeisesti ole jäänyt maailmaan, mutta sekin oli mielenkiintoinen tieto. Lopussa on meripasti, josta sanoisinko, että melkein pakko näyttää yksi. Ei varmaan näy tuossa kunnolla, mutta ihmettelin kerran, mihin yksi nuori henkilö katosi. Miksi häntä ei näy enää kirkonkirjossa, niin äidin perukirjasta paljon, että hän on lähtenyt merille. Ja sitten löytyi meripassi, jossa hänen sanottiin karanneen laivan saavuttua Lontooseen. Se lukee tuossa alareunassa, näköjään on sen verran tummaa ainakin tässä katsottuna, mutta sama oli merimieshuoneen paperissa, mutta tässä tapauksessa joudun toteamaan, että henkilön jäljet päättyvät tähän ja myös tämä oma esitykseni päättyy tähän. Kiitoksia. Oikeastaan vain kaksi, jotka liikaisen tunnustan tällä hetkellä oikeastaan kaksi, jotka tuttiin enemmän sitten yksi tai kolmas tyttö jonkin verran henkikirjatutkimusta ja maistuvaisuutta, mutta käytännössä kaksi tekee enemmän. Kovasti on kyllä yritetty houkutella muutenkin, toivottavasti. Sillä pieni pelko, että te olette muuten kanssa tuonut ylivoimassa tehnyt, pystyt tähän samaan, mutta on kuitenkin kyllä tuottaa, että istumaan kyllä tähän se enimmäkseen vaatii.